hetken päästä ääneen päästetään. Tää on tämän legendaarinen Seppojen Seppo, Taivaankannen tuntija Seppo Tanhua jakaa meille tietämystään ja tämän hetken noista kosmisista planeetta-asioista. Ja mitä hienosti tämä oli, mun täytyy nyt luntata. Valon ja vapauden aikalinja, kosmiset planeetat. Sen verran voi sanoa, että nämä kosmiset planeetat kyllä vaikuttaa, että täällä ei pelkästään näistä halojärjestelyistä ole pääpyörällä, vaan kaikesta muusta. Mutta ei muuta kuin päästetään Seppo ääneen ja nauttikaa päivän annista. Kiitos. Kiitos, kiitos. Nyt on sellainen jotenkin erikoinen tilanne niin kuin saada olla tässä niin kuin jakamassa jotain niin koko lailla uuden tyyppistä asiaa tai uutta ideaa astrologiasta. Mulla on aikaisemmin ollut vähän semmoinen tunne, että mä en ole niin kuin joku tuomion enkeli. Kerron, että nyt on tulossa sitä ja nyt on tulossa tätä. Ja ne on tullut. Elämä on näyttänyt niitä seikkoja. Ehkä mulle semmoinen oma herääminen tapahtui 2019. Niin kuin näihin, vaikka mä oon astrologiaa tehnyt 30 vuotta. Niin mä oon ollut astrologiaa tehdessä, niin mä oon ollut kuitenkin unessa. Et mä en ole sitä osannut yhdistää tähän suureen todellisuuteen. Et vaikka mä 2012 vuonna me jo odotettiin tuolla Pispalan harjulla maailmanloppua, että niin kuin se olisi ollut niin kuin joku herääminen. Mutta sellainen, että alkoi näkemään, että minkälainen tämä maailmahan oikeasti on, niin mulle se avautui vasta 2019 vuonna Hengen ja tiedon messuilla, tai vähän sitä ennen. Et mä aloin katsomaan planeettakuvioita, niin kuin kokonaisvaltaisesti planeettakuvioita. Ja sieltä tuli niinku sellainen voima, joka sanoi, että hei, nyt jotain on muuttumassa tosi isosti, on tapahtumassa jotain sellaista, mitä ihmiskunta ei ole kokenut. Ehkä niinku tuhansiin vuosiin, että se ei välttämättä ne kuviot itsessään, mutta se energia, joka niistä välittyy, että se oli niin voimakas. Ja sitten, että oli tapahtumassa jotain niin mullistavaa, että se niinku menee yli tämän koko ihmiskunnan jollain aikaisemmasta poikkeavalla tavalla. Ja niin todellakin sitten tapahtui, että se 20 vuosi osoitti sen, sanoisin ehkä niin, että sen kaikkein suurimman huijauksen, jota on ollut jo aikaisemmin paljon monenlaisissa yhteyksissä ja tapahtumissa, mutta se ylitti kaikki aikaisemmat, että tämä tiedon välitys oli tullut niin tehokkaasti, että saatiin tällainen huijausviesti menemään läpi koko maapallo, kaikki. Kaikkialle jaettiin yhtäkkiä sellainen valtava pelko jostain sellaisesta taudista, jota ei ollut, joka ei kokonaan keksitty. Se oli huikea, se oli niin uskomaton näytelmä, joka me päästiin silloin katsomaan. Ja et se kuitenkin se vielä piti niin hyvin paikkaansa, koska se siellä niinku sitä semmoista nuijaa heilutti Pluto, elämän ja kuoleman planeetta, jolloin siitä kun se tuli 20 vuonna, se tuli tarkasti kuvioihin sitten Jupiterin ja Saturnuksen kanssa. Ja ne teki yhdessä niin kuin haastavia kulminaatioita, ja se, että jotain oli muuttumassa niin kuin yhteiskunnallisessa tilanteessa ja ihmisten niin kuin siinä
elämän kuviossa kaiken kaikkiaan. Ja sitten dramaattisella tavalla. Niin silloin en tietenkään osannut aavistaa, että mitä se voisi olla. Ja se on tullut, niin Pluto ei ole kovin nopea vaikutteinen, niin se on tullut näkyville vasta nyt. Että tällä hetkellä me ollaan ikään kuin pudottu tosi syvään, jollain tavalla mustaan kuoppaan niin ihmiskuntana, jolloin meille on voitu syöttää sellaisia valheita ja sellaista täysin keksittyä todellisuutta, jonka vallassa niin valtaosa ihmisistä on, niin kuin tälläkin hetkellä. Ja se on niin voimakasta, että läpi koko siis Eurooppa, USA, Suomi, kaikki, niin kaikkialla täällä ollaan tilanteessa, jossa mielenterveys horjuu enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Tämä on raskasta aikaa. Ja se ajasta tekee raskasta ainoastaan se, mitä meidät on, tai monet meistä, ei tietenkään ketään täällä, mutta monet meistä on saatu uskomaan siihen. Oikeastaan saatu vaan pelkäämään. Mutta nyt on tapahtumassa jotain toisenlaista. Et siksi mä oon tosi onnellinen, mä voin olla jakamassa niin kuin tietoa sellaisesta harmoniasta, siis sellaisesta tasapainosta kosmisten planeettojen välillä, jota mä en, siis muutama vuosi sitten, vaikka tää oli tulossa, olihan se nähtävillä siellä, mutta en mä ollut siihen, se ei ollut vielä akuutti. Niin en olisi voinut mitenkään kuvitella enkä uskoa näkeväni sitä edes siellä astrologisella kartalla. Mutta nyt se näkyy siellä. Ja tämä viikonloppu on niin kuin ainutlaatuinen ja koko tämä kuun vaihde, joka tässä on edessä. Et siellä nimittäin tosiaankin Uranus ja Neptunus ja Pluto, ne lähestyy semmoista pikkukolmioa, semmoista harmonista kuvioa keskenään, joka tulee täydeksi vuosina 26, 27 ja 28. Eletään sellaista, en tiedä minkälaista, katsotaan minkälaista se tulee olemaan. Mutta siellä, kun nämä kosmiset planeetat on harmoniassa keskenään, niin kaikki muut tekijät, jotka täällä liikkuu, sitten on Jupiter ja Saturnus ja Mars ja Merkurius ja Venus, kun ne liikkuu sitten tuolla astrologisella taivaalla, niin koko ajan ne täydentää tätä kosmista kuvioa. Sinne tulee Daavidin tähteä, sinne tulee kultaista kolmioa, sinne tulee leijakuvioita. Et sinne tulee niin uskomattoman upeita energeettisiä aaltoja. Ja yksi sellainen aalto on päällä nyt. Kun Jupiter tällä hetkellä se on tehnyt yhtymää Uranukselle, sekstiiliä Neptunukselle ja nyt tällä hetkellä se tekee kolmio Plutolle. Ja se on sellainen ihan joka ainoalle ihmiselle tämä ajankohta on sellainen mahdollisuus löytää oma paikka ja oma suunta, mutta myöskin oma paikka, oma sosiaalinen tai yhteiskunnallinen paikka. Että mikä on se mun juttu, jota mä voin tehdä, jossa mä voin lähteä toteuttamaan itse. Todella semmoinen huikea sellainen menestyksen, tietyllä tavalla semmoinen nousun aika. Ja samalla kun me eletään tällaista nousun aikaa ja tämmöistä harmonian kasvun aikaa, jonka mä olen yhdistänyt jo aikoja sitten vuoteen 2012 ja 2032, joka on tosiaan siellä USA-dollarissa ja USA-vaakunassa. Se on se taikakuvio, se pyramidi siellä, joka kuvaa
tätä aikaa, joka on sinne laitettu 250 vuotta sitten. Ja silloin jo tiedettiin, että tämä aika tulee. Mä oon tiennyt tämän pitkän aikajakson. Mutta vasta nytten mulla on hahmottunut, että kuinka onnellisessa asemassa me kaikki ollaan, kun me päästään nytten tänä kesänä käynnistämään sitä Uranuksen ja Neptunuksen ja Pluton välistä pikkukolmioa sillä Jupiterin kuviolla. Eli Jupiter on nytten tuonut tänne sellaisia alkupaloja, semmoista käynnistymisenergiaa. Ja tätä voi jokainen kuunnella omalta osaltaan, että mitä ikinä siellä omassa elämässä on menossa, mitä on tapahtumassa, niin uskaltaa antaa sille sellainen innostuksen voima. Uskaltaa antaa sen lähteä viemään sitä omaa elämää johonkin tiettyyn suuntaan. Et nyt siinä saa olla, että kun Jupiter on tässä paikassa, niin se antaa tähän kesään yhdet parhaat eväät, ennen kuin tämä täydentyy sitten tosiaan siellä 26 vuoden puolella. Mutta sen mä sanon kuitenkin vielä, että vaikka se tulee siellä niin täydelliseksi, sellaiseksi, että sen melkein voisi ajatella, että se niin vähän leijuu täällä elämässä. Se on niin vahva se harmonia-aalto siellä, mutta se vahvistuu tästä eteenpäin joka ainoa päivä. Ollaan menossa enemmän ja enemmän siihen suuntaan. Ja nämä keskinäiset hyvät aspektit toteutuu nyt jo. Toteutuu nyt ihan säännöllisesti kuitenkin koko ajan, mutta ne tulee semmoiseen huippukohtaan vähän myöhemmin. Ja tässä on tullut niin kuin noussut esille sellaisia, myöskin tästä kesästä, sellaisia mielenkiintoisia juttuja. Siitä, että on esimerkiksi siellä omalla syntymäkartalla voi olla menossa tosi vahva, semmoinen hyvä jakso, joka on ihan sellainen tosiaan täynnä mahdollisuuksia. Mikä on niin kuin tämmöinen kollektiivinenkin energia nyt. Ja silti, että vaikka se jakso on siellä, niin elämä tietyissä paikoissa tuntuu tosi raskaalta. Ja on niin kuin semmoinen tuntuma, että niin kuin ei näkisi, että mihin tämä tässä oikein ollaan menossa. Ja sen ymmärtäminen on tärkeää, niin ymmärtää, että se kuuluu asiaan, että on niin iso. Mä väitän, että on niin iso tällainen valoenergian kasvun aika, että se valmistelee meitä nyt jo uuteen. Se valmistelee meitä kokonaan uudenlaiseen elämään ja kokonaan uudenlaiseen luottamukseen. Oli muuten toinen kortti. Mä nostin sieltä 2 korttia. Ja se toinen niistä oli luottamus. Että se luottaa siihen, että on oikeassa paikassa, oikeaan aikaan ja Et myöskin siinä tilanteessa se luottamus on niin arvokasta, kun ei olekaan ihan parhaassa olotilassa, ei siinä parhaassa paikassa. Et on esimerkiksi eilen aamulla, kun mä olin lähdössä tänne, niin mä olin niin väsynyt. Tuntui, että mä en niin jaksa nousta sängystä ylös. Ja mä silloin mietin, että okei, pitääköhän mun peruuttaa tää. Että mä ilmoitan, että en mä pysty lähtemään. Ja sit mä menin vaan sit takaisin nukkumaan. Sitten kun nousin 1,5 tunnin kuluttua ylös, pesin hampaat ja tein aamutoimetta, söin aamiaisen ja sitten sen jälkeen mulla oli täysin varma olo siitä, että joo, mä haluan lähteä. Mä ajoin tänne päin, niin se
se vahvistui joka kilometri. Tuossa matkalla niin tuli vahvempi olo siitä, että joo, kyllä täällä kuuluu olla. Ja jo eilen illalla mä tapasin yhden vanhan tutun ja pääsin kuulemaan todella arvokkaan asian kuolemasta. Siitä kuinka täällä voi kohdata kuoleman tietoisesti. Ja kysymys oli syövästä ja syöpähoidoista. Ja siitä, että se paranemisprosessi tarkoittaa sitä, että sulta kuolee solut. Suurin piirtein kaikki. Mä en ole tiennyt tällaisesta, että mitä kantasoluhoito tarkoittaa. Mutta se tosiaan voi tarkoittaa sitä, että sä käyt läpi semmoisen myrkytystilan, jossa sulta viedään elämä pois. Ja sitten sen annetaan syntyä uudelleen. Se on hurja kokemus. Ja sen jälkeen elämä ei enää ole samaa, mitä se on ollut aikaisemmin. Et pelkästään tämän tarinan kuuleminen oli mulle sellainen tuntuma, että joo, kyllä ehdottomasti mun piti tulla tänne. Ja se ei ollut nyt tavallaan vaan se konkreettinen todellisuus, vaan se energia siinä. Se uudelleen syntymisen energia, uudelleen syntymisen prosessi, joka mun mielestä on tapahtumassa nyt meille niin kuin ihmiskuntana. Ja se menee just sillä tavalla, että mä oon itse käynyt tuolla rajan toisella puolella. Ja sen rajan ylittäminen ja semmoinen pelkotila, joka tulee esimerkiksi vakavan sairauden vuoksi, tai pelkästään siitä syystä, että sä menetät hallinnan sun omaa kehoa kokonaan. Sulla ei ole mitään hallintaa siinä omaa kehoa. Niin se on pelottava paikka. Sä menet semmoisen pimeyden läpi, joka on se on semmoinen karmein pelko, mitä voi kohdalle tulla, kun se yhtäkkiä häviää. Yhtäkkiä tulee vaan se pimeys. Ja mikä on myöskin tämän hoitoprosessin yksi osa-alue. Mutta se, että kun sä tulet sieltä takaisin, kun sä tulet sieltä pimeydestä takaisin, niin sit kyyneleet vaan valuu. Niin valtava kiitollisuus. Kiitollisuus siitä, että mä saan tätä ihanaa kauneutta katsella, vaikka yhtään mitään ei ole väliä, mitä silmien eteen tulee, koska se kun sä nouset sieltä takaisin, niin sit kaikki on kaunista. Kaikki on niin siinä on sellainen jonkinlainen jumalallinen tatsi siinä elämässä ja siinä ympäristössä, jossa sillä hetkellä sattuu olemaan. Ja nämä kokemukset niin siivittää tähän aikaan, että nytten on niin varma siitä, että jokainen, joka pystyy löytämään sellaisen rauhan sinne omaan sydämeen, niin pääsee nousemaan sieltä pimeydestä. Tulee se pimeydestä tähän valoon, joka on tässä ympärillä. Kaikki se, mitä tässä on. Että täällä ei ole mitään väärää, täällä ei ole mitään pahaa, ei mitään. Ei missään. Täällä ei ole mitään pahaa. Kun me päästään nousemaan sellaiseen todellisuuteen, ja mä uskon, että tämä harmoniakuvio vie meitä just siihen suuntaan, niin se maailman rauha syntyy täältä sisältä. Ja se syntyy siitä, että mulla ei siinä hetkessä ja siinä tilassa ei ole minkäänlaista tuomioa ketään kohtaan. Ja yksi tärkeä asia eilisillä keskustelussa oli myöskin se, että ennen kuin se kuolema saapuu, tai just kun se kuolema on saapumassa, just kun musta ei ole enää oikeastaan mitään elämää, solut ei jakaudu enää, siinä tilanteessa häviää kaikki. Häviää puoliso, häviää lapset, kaikki menettää merkityksensä. Millään siinä ympärillä olevalla ei ole enää mitään merkitystä.
Ja jotain tällaista kohti me ollaan menossa, että me ollaan löytämässä itsestämme semmoinen todellisuus, jossa tämä tänne syntynyt tällainen oikeastaan näytelmä, myöskin meidän itse tekemä, itse suorittama näytelmä, kun se menettää merkityksensä. Että me siinä vaiheessa, ja nyt tässä vaiheessa, kun se valaistumisen aika on lähellä, niin nyt meillä on myöskin semmoinen putoamisen aika. Putoamisen aika sillä tavalla, että mä opin tunnistamaan itseni, kokemaan itseni niin täydellisesti ja omana olentona, että mun ei todellakaan tarvitse sillä tavalla välittää siitä, mitä siellä ulkopuolella on. Että mä voin luottaa siihen, että siellä jokaiselle on se, mitä itse kukin, jokainen siellä tarvitsee. Ja se on iso askel. Mä tiedän itsestäni, että ihan varmasti mä oon tosi herkkä kokemaan näitä energioita. Niin mä tuun vielä seikkailemaan tämän omien angstien kanssa, omien pelkojen kanssa. Ja nimenomaan sen tietynlaisen kuoleman tilan kohtaamisen kanssa. Sen kanssa, että mä oonkin ihan yksin. Ja se on ihan jees. Se kuuluu siihen. Että joku sanoi, että sitä rauhaa, rakkautta, sitä armoa ja ykseyttä ei voi saavuttaa ilman kärsimystä. Ja silloin meidän ei pidä kokea sitä kärsimystä negatiivisena asiana. Eikä sitä yksinäisyyden kokemusta. Sitä, että yhtäkkiä se mitä tässä ympärillä on, niin kun tulee se tunne, että mikään täällä ei merkitse mitään. Ja silloin ei ole enää tukiverkostoa siinä konkreettisessa menneisyydessä, joka sulla on, joka on antanut merkityksen kaikelle mitä sun ympärillä on. Et nytten se osa on muuttumassa, niin valtava osa siitä on kaikkien meidän elämästä niin kuin häipymässä pois ja tilalle on tulossa jotain uutta. Jotain sellaista, jota me ei pystytä hahmottamaan, me ei pystytä antamaan sille semmoista ulkoista arvoa, että olisiko ne noi pöydät vai olisiko se purjevene vai mikä se olisi. Mikä olisi se juttu, jota kohti mä olen menossa. Et nyt me ollaan menossa kohti jotain sellaista todellisuutta, joka on niin valtavan paljon isompi, että me ei pystytä hahmottamaan sitä, me ei pystytä sinne tulevaisuuteen, me ei pystytä luomaan sitä turvallisuusnäkökulmaa. Eikä semmoista päämäärää tai semmoista tavoitetta, että kun mä toteutuu, niin sitten on hyvin asiat. Ja mitä sitten, kun meillä ei ole sitä, siinä mielessä, kun meillä ei olekaan sitä tulevaisuutta, niin mitä meille jää? Meille jää tää hetki. Ja sitä kohti, että että tää hetki on pyhä hetki. Just se, kun me ollaan nyt tässä, ja tästä lähemmä minne tahansa, että mä uskallan alkaa pyhittämään sitä paikkaa, missä mä oon. Ennen kaikkea pyhittämään omaa itseäni siinä tilanteessa ja siinä paikassa. Se on luottamus siihen, että mä olen just oikeassa paikassa. Miettimättä, että mitäs tästä seuraa. Ja tämäkin on tärkeä asia tässä kun me ollaan tällä matkalla, niin se tarkoittaa, että ollaan matkalla. Ja silloin kun sä oot matkalla, niin sä kohtaat väkisin ihmisiä, jotka ei ole matkalla. Sä kohtaat ihmisiä, jotka on pysähtynyt. Mulla oli aivan huikean mahtava keskustelu justiin ennen tätä luentoa myöskin pysähtyneisyyden tilasta ja siitä,
että kuinka mahtavaa on saada semmoinen tuntuma siitä, että okei, tämä pysähtyneisyyden tila on päättymässä. Että se vaatii luottamusta ja se vaatii rohkeutta, että ihan jokainen meistä, että me uskalletaan kulkea sillä omalla polulla, tehdä niitä muutoksia, isoja muutoksia, joiden niin kuin seurauksia me ei voida tietää, mutta jos se paine meidän sisällä ajaa siihen, että lopeta toi ja lopeta toi ja lopeta toi. Ja se mikä sieltä aukeaa vasta sitten, kun se lopettaminen on tapahtunut. Sitten se ei tule me ei päästä siihen malliin enää, että antakaa mulle joku hyvä mahdollisuus, niin mä heitän tuon vanhan helvettiin. Se ei toimi enää. Sitä mahdollisuutta ei enää ole. Ja siksi se harmonia on ikään kuin heittäytymistä siihen ajan virtaan. Ja siitä heittäytymisestä nauttimista. Koska me ollaan Skifi-elokuvassa. Mun mielestä me ollaan nyt sellaisessa Skifi-elokuvassa, johon paljon useampi sielu olisi halunnut päästä, mutta me on päästy kokemaan jotain sellaista, mitä mä en osaa kuvailla. Mutta mä oon nähnyt muutaman unen nytten viime aikoina siitä, että mä oon ollut avaruusaluksessa. Ja ne on ollut huikean semmosia kannustavia unia. Et siellä on justiin löytynyt semmoinen keskinäinen rauha ja luottamus oikeastaan avaruusolentojen kanssa. Ja sitten myöskin se mahdollisuus kommunikoida jollain kokonaan uudella tavalla. Mutta mä uskon, että sitä tapahtuu koko ajan ja siitä oikeastaan kertoo sitten nämä aikalinjat. Ja nämä aikalinjojen muutokset. Hei, mun aika on loppunut jo. Onko? Onko? No hyvä. Joo. Mä katson mitenkä tää näyttää. Mitä tää voi olla? 2:01. Se on seonnut. Mun kone on seonnut. Mut se on hyvä. Tai sit se tarkoittaa, että mä oon seonnut. Kuinka päin tässä on käynyt? Mut joo. Mä näytän vaan tuosta tommosen pikkusen tuollaista kuvaa. että tässä on tämä harmoniakuvio, joka tulee toistumaan, uudistumaan uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja justiin nyt on menossa tällaiset niin kuin huippuhetket ja nämä kosmiset planeetat. Mä käyn ne nyt tässä lyhyesti läpi, että mitä ne siellä meidän syntymäkartalla edustaa. Et nytten tää on sellainen aika, kun meillä on mahdollisuus ottaa ne haltuun ne energiat. Ja ne on kaikilla. Jokaisella on jossain paikassa jokainen näistä 3 kosmisesta planeetasta. Ne osuu johonkin elämänkohtaan. Ja aloitetaan Uranuksesta. Uranus kiertää omaa ratansa niin 84 vuotta. Ja William Herschel, joka löysi Uranuksen aikoinaan, niin eli 84-vuotiaaksi, joka oli taas tämmöinen yhteen sattuma. Hieno sellainen. Ja Uranus siellä meidän syntymäkartalla, se edustaa meidän ainutlaatuista kekseliäisyyttä. Ja semmoista originellia kekseliäisyyttä, sellaista kekseliäisyyttä, joka haastaa vanhat mallit, vanhat systeemit, myöskin oman vanhan elämän laadun ja tavan. Ja se Uranus tavallaan vapauttaa meidät näistä materiaalisista kahleista, koska silloin kun Uranus löydettiin, niin keksittiin myös kuuma ilmapallo.
Ja ihminen pääsi irtoamaan tästä maan vetovoimakentästä. Niin se edustaa myös tätä materiasta vapautumista, mutta se tosiaan Uranuksen kautta niin sen oma kekseliäisyys on sitä, että niin löytyy koko ajan joku uusi, kokonaan uudenlainen vapauttava systeemi, tapa tehdä joku asia, hoitaa joku asia omassa elämässä. Ja se vapauttava elementti voi osua urakuvioiden alueelle, kotielämän alueelle, oman tekemisen alueelle, Mars-energian myötä, oman turvallisuuden alueelle, kotiin, perhe-elämän alueelle. Ja mikä se ikinä siellä syntymäkartalla osuu, niin se on sellainen alue, jossa meillä on tosi paljon resursseja löytää ratkaisuja eteen tuleviin ongelmiin ja oikeastaan toteuttaa sitä muutosprosessia. Se tekee meistä myös erilaisia, että silloin se ympärillä oleva maailma, jos on oikein hyvä Uranus-ihminen, niin kyllä sitä pidetään kylähulluna. Mutta sitten meillä on kaikilla oma kylähullu energiamme ja se löytyy sieltä kartasta kyllä. Ja sitten seuraava kosminen planeetta, joka nyt on vaikuttamassa, niin on Neptunus. Neptunus kuvaa intuitioa, alitajuntaa, taiteellisuutta, herkkyyttä. Ja tämä Neptunus on myöskin meidän kaikkien kartalla. Jossain se vaikuttaa johonkin tiettyyn osaan sitä karttaa. Jotkut meistä voi olla äärimmäisen herkkiä rakkausasioissa. Jotkut voi olla äärimmäisen herkkiä sen oman energian suuntaamisen kanssa. Ja jotkut huutamisen kanssa. Haloteltalla tapahtuu. Joo. No joo. Mutta se Neptunus-energia on sellaista. Se on niin aavistuksen omasta ja niin herkkää. Se toimii kahdella tavalla. Se antaa toisaalta semmoisen aavistuksen ja tuntuman siitä, että mikä ei ole kohdallaan täällä. Mikä ei ole kohdallaan mun elämässä. Tai kun mä kohtaan tiettyjä juttuja, niin tulee semmoinen värinä. Tää ei mene näin. Ja jos mä haluan, tai että se Neptunus kertoo siitä, että mitkä on mun semmosia vahvoja alueita, joissa mä voin luottaa siihen, missä mä olen tämmöinen elämän taiteilija. Ja toisaalta se kertoo, että missä on mun taipumus niin hautautua vähän omiin harhoihin, joka on oikein terveellistä kyllä saada tietää, että mikä se sellainen paikka voi olla. Joo, ei oikeastaan muuta. Ehkä Neptunuksesta sen enempää, että kun sen saa tietoa, niin sitä ehkä uskaltaakin paremmin heittäytyä taiteilijaksi sillä alueella, missä se Neptunus vaikuttaa. Ja sitten kolmas kosminen planeetta, joka täällä tätä harmoniaa tällä hetkellä rakentaa, niin on Pluto. Pluto kiertää eläinrataa 250 vuotta. Ja justiin tällä hetkellä se on USA:n kartalla tehnyt yhden täyden kierroksen. Eli se on siellä missä se oli USA:n syntyessä, niin se on siellä nyt. Ja samaan aikaan se on Suomen kartan Venuksen päällä ja Suomen kartan keskitaivaalla. Me tällä hetkellä määritellään uudelleen, että mikä ihme tämä Suomi-neito oikein on. Eli on semmoinen uudelleen syntyminen tapahtumassa. Mutta jokaisella meistä on myös oma alkemisti siellä meidän sisuksissa, meidän todellisuudessa. Ja sitten se, että missä paikalla se Pluto siellä syntymäkartalla on, niin se kertoo siitä, että mikä se sun alkemisti, missä se sun alkemisti toimii. Ja se alkemisti voi toimia siellä rakkauselämän alueella, joka tarkoittaa, että jos Pluto on tekemisissä Venuksen kanssa, niin se on se sellainen jatkuvan muutoksen alue siellä elämässä. Ja hyvä tietää,
Koska usein, jos Pluto ja Venus on niin kuin vahvoissa kontakteissa keskenään, niin silloin on sellainen tunne, joka tulee täältä vähän ulkopuolen painostuksesta, että pitäisi saada jonkinlainen selkeys ja varmuus ja pysyvyys asioihin. Ja sitten se Pluto sanoo kumminkin sun kartalla, että sun tehtävänä onkin vaan muuttaa kaikkea koko ajan. Ja sitten että rauha ei tule siitä, että sen saisi pysyväksi, päinvastoin. Tulee usein huomaamaan sen, että ahdistus vaan kasvaa, kun nyt meillä on niin kuin varma ja turvallinen ja hyvä olo tässä, että on talo ja lapset ja ammat ja kaikki on helkkari hyvin. Ja ahdistus aivan kauhean. Vaan siksi, että joku pysähtyi, se ei enää mennytkään eteenpäin. Pluto voi olla kontaktissa auringon kanssa ja silloin, kun se on auringon kanssa, se on elämän voiman kanssa. Silloin kohdataan kuoleman kokemuksia siinä elämässä. Ja kuoleman kokemukset tulee siitä, että uskaltaa tehdä jonkun uudistusprosessin, uskaltaa olla sellainen soturi, joka muuttaa omassa elämässä jotain sellaista, joka muuttaa myöskin muiden elämää ja josta tulee sanomista. Et sitten voi olla sellainen elämäntehtävä. Ja jos Pluto on kuun kanssa, niin sitten se liittyy kotiin, perheeseen, turvallisuuteen, jossa on samanlainen idea, että minun tehtäväni on muuttaa turvallisuusympäristössä jotain, jotta mun perheeni voi paremmin. Ja se saattaa olla, että jotta mun perheeni voi paremmin, niin mun pitää lähteä tästä perheestä pois. Kova juttu. Mutta jokainen vaan itsessään tietää, mikä se on. Ja se on arvokasta, se on todella arvokasta tietää, jos siellä omalla syntymäkartalla se Pluto jyllää, jos se jyllää kuun kanssa. Niin se ei tarkoita, että pitää eroilla kaiken aikaa. Mutta se tarkoittaa sitä, että kaikissa suhteissa on opittava luottamaan siihen omaan fiilikseen ja tunteeseen. Koska jos sä menet liikaa sen toisen odotusten mukaan, niin se ahdistus kasvaa suuremmaksi ja suuremmaksi. Ja sitten vaan ei enää ole kivaa. Mutta jos tietää, että se on siellä, niin ymmärtää sen, että tää onkin mun rooli onkin semmoinen, että mun pitää tehdä tässä sellaisia juttuja, sellaisia uudistuksia, sellaisia muutoksia, jotka saa toisen ihan paniikkiin. Ja sitten se onkin ok. Tämän Plutoa pidän yhtenä tärkeimmistä just niin kuin tällä hetkellä. Mutta kaikki nämä kolme, Pluto, Uranus ja Neptunus, toimii keskenään. Ne toimii tällä hetkellä keskenään erittäin hyvässä yhteistyössä. Ja ne avaa meidän syntymäkartan näitä kosmisia tekijöitä. Ne avaa meidän ymmärrystä niistä tällä hetkellä tehokkaammin kuin koskaan aikaisemmin. Ja ehkä siksi, että mä en tiedä, mä otin semmoisen kirjoitusprojektin, että mä kirjoitan tällaisen oppikirjan astrologiasta, sellaisen, joka on äärimmäisen selkeä ja yksinkertainen ja tekee mahdolliseksi kaikille, kenelle tahansa, opiskella lukemaan sitä omaa karttaa. Ja nytten tämän vuoden alussa mä julkaisin mun toisen kirjan, joka kertoo just näistä planeettojen välisistä aspekteista. Ja mun mielestä sekin tuli oikeaan aikaan, koska se on siinä muodossa, että kuka tahansa voi käydä sieltä lukemassa nämä oman syntymäkartan Uranuksen ja Neptunuksen ja Pluton jutut. Ja katsomassa mitä se tarkoittaa, eikä ainoastaan omalta kartalta, vaan myöskin sitten muiden kartalta. Että astrologian tekeminen on tullut helpoksi. Että ei vielä koskaan aikaisemmin ei ole ollut niin yksiselitteistä ohjeistusta, että miten sitä karttaa luetaan. Niin että ihan kuka tahansa siihen pystyy. Mutta nyt se on totta. Mitä se kello nyt? 3-4 minuuttia jäljellä, mutta kukaan ei ole sun jälkeen. Eikös tässä ala jotain sitten? Kello 3 vasta. Niin se on. Oho, no niin. Sitten ei ole mitään isompaa hätää. Joo. Mut kiva juttu, koska se
kaikkein se upein juttu niin kuin tässäkin hetkessä niin on sellainen, antaa itselle lupa niin kuin vaihtaa aikalinjaa. Tämä on yksi asia, minkä mä haluan vielä kertoa niin kuin syntymäkartasta ja sitä ajasta, mikä siellä on menossa. Et meillä on taipumusta, jos me mietitään omaa elämää eteenpäin, vaikka puoli vuotta. Jos me nyt katsotaan sitä puoli vuotta eteenpäin, niin me nähdään siellä ainoastaan jotain sellaista, jolle löytyy viitekehys menneisyydestä. Mä en kerta kaikkiaan voi nähdä siellä mitään muuta, koska mä peilaan se sinne menneisyyteen, että kun mun menneisyys on ollut tällainen, niin mun tulevaisuus on tällainen. Ja tämähän on se, joka on muuttumassa. Ja siksi se tulisi pystyä jättämään tyhjäksi se tila, niin vapaaksi, antaa lupa sille tuoda tullessaan ihan mitä tahansa. Ja jotta se voi tuoda tullessaan ihan mitä tahansa, niin se tämän hetken ratkaisu on sellainen, että mä uskallan kuunnella mun sydäntä. Ja toimia tämän hetken fiiliksen ja tunnelman mukaisesti. Ja tämä mahdollisuus on ehdottomasti auki jokaiselle. Sillä on hintansa. Se oli se sama hinta, mistä mä jo kerroin, että kun sä alat kuuntelemaan sun sydäntä, niin sun ympärillä hermostuu kaikki sellaiset, jotka sitä omaa sydäntään ei kuuntele. Mutta sä tulet luomaan kollektiivin myös niiden ihmisten kanssa, jotka kuuntelee sydäntään. Ja mulle tällainen kollektiivi on kotiinpaluuheimo. Mutta niitä on muitakin. On paljon. Ja kaikki on ok, kaikki on hyviä. Eikä tarvitse kuulua mihinkään heimoon eikä mihinkään järjestöön. Se ei ole se juttu. Mutta siihen sydämen yhteyteen, siihen sä kuulut joka tapauksessa siitä hetkestä alkaen, kun sä annat sille sydämelle sen päätösvallan sun elämässä. Kun on mitattu näitä energioita, niin minkälaiset aivoenergia-aallot meillä on ja minkälaiset sydänaallot, niin tämän sydämen energia-aallot on siis niin monta kertaa voimakkaammat kuin aivojen. Et sydän meitä ohjaa, ei aivot. Ja silloin me tullaan väistämättä siihen tilanteeseen, kun me heittäydytään sen sydämen ohjaukseen, niin meillä ei enää ole tietoa siitä, mitä se huominen tuo tullessaan. Siellä on jotain. Siellä on se on ihan varmaa, että kun tähän tilaan lähtee nyt heittäytymään, niin me luodaan niin loistava lähtökohta sitten sille tulevalle harmonian ajalle, joka on jotain aivan käsittämätöntä. Että koko tämä katekiven laskeutumisen aika on jo sellainen uusi energiakenttä, joka tulee jokaiselle. Niin se sieltä on tulossa ja me voidaan aloittaa se heti, välittömästi, tänään. Ja aloitetaankin. Voidaan tähän lopuksi niin voidaan kuulostella sitä sellaista tilannetta, että okei, että mulla ei olekaan minkäänlaista epävarmuutta, ei pienintäkään epävarmuutta mun tulevista askeleista. Mä voin antaa itselleni luvan, jos tuntuu siltä, että työpaikka on ihan mälsä. Mä voin antaa itselleni luvan jäädä pois siitä työpaikasta niin kuin miettimättä, että millä mä sitten selviän. Koska kukaan, joka on sen tempun tehnyt, niin ei ole jäänyt selviämättä. Ei kukaan. Täällä ihan jokaisella on samantyyppisiä kokemuksia, että on tapahtunut jotain dramaattisesti ratkaisevaa. Ja täällä me taas istutaan. Ihmeellistä. On välillä tuntunut siltä, että nyt putos maa jalkojen alta pois ja mä menin tosi syvälle. Ja sitten nyt tässä mä taas olen. Että ei ole. Todellisuus ei ole mitään pelättävää. Ja kun me lähdetään sydämen ääntä kuuntelemaan, niin paljon muuttuu. Tosi paljon muuttuu. Ja se toinen aikalinja,
jota me lähdetään elämään, on energeettinen aikalinja. Yksi pieni mahdollisuus seurata energeettistä aikalinjaa on seurata omaa astrokalenteria, jonka nyt ainakin osa täällä pisti tilaukseen. Niin se antaa tietynlaista ohjeistusta. Mutta se uusi aikalinja on todella sellainen, joka syntyy, se on jotain, joka kehittyy koko ajan. Ja me ei saada siitä varmuutta. Kuulostellaan sitä. Ja kuulostellaan sillä lailla, että otetaan semmoinen voimalataus sinne uudelle aikalinjalle ja noustaan sitä varten kaikki ylös. Olosuhteiden vuoksi saa istua. Ja kun me tiedetään, me tarvitaan voimaa, me tarvitaan energiaa, me tarvitaan rohkeutta, että mä voin elää omaa iloista elämää, jolloin mä voin jakaa sitä. Jos ei mulla ole itsellä hyvä olla, niin mä en voi jakaa mitään hyvää oloa mihinkään enkä kenellekään. Niin otetaan se, että voidaan visualisoida semmoinen ilon, voiman ja rakkauden semmoinen voimakenttä tonne yläpuolelle. Ja siellä on meillä on jokaiselle tarkka annos ja tarkka juttu siihen, että tää on sun polku. Tää on sun valon polku tässä elämässä. Voit nyt visualisoida sinne yläpuolelle sellaisen vetokahvan, josta voi kaksin käsin ottaa kiinni. Ja siinä, sen vetokahvan päässä, siellä on se sun valopolku. Ja kun vedetään se valonpolku kahva alas, niin sä voit tuntea, kun se tieto, se viisaus, se korkeampi viisaus laskeutuu suun. Ja se menee, se on hurja energia, siinä on lämpö, siinä on voima, siinä on sellainen värinä. Ja se menee tuolta päästä tonne jalkapohjien läpi. Se on semmoinen säväys, joka korjaa jokaista solua. Se antaa uutta energiaa meidän kantasoluille. Ne pystyy korjaamaan meidän kehoa ihan koko ajan, kun me annetaan niille energiaa. Ja valoenergia on parasta. Se on se kaikkein suurin energia, jolla me eletään ylipäätään. Niin tunnistetaan tämä energiakenttä tuossa meidän yläpuolella ja ollaan valmiita vetämään se energiakenttä tänne omaan kehoon. Tehdään se 3 kertaa. Joka kerta kun me vedetään se kenttä, se oma valopolku sieltä alas, niin huudetaan, että yes. Ja niin paljon kun kurkusta lähtee. Haudataan toi halo teltta tuolta tällä äänellä. Nyt pistetään paremmaksi. Ja sitten voit olla varma siitä, että se valopolku tulee täydellisesti sun käyttöön, kun sä et kuule kenenkään toisen ääntä. Et se on sen verran poveria siinä. Mä lasken 3, niin tempastaa se alas ja tunne se valo, tunne se voima, tunne se värinä, joka kulkee läpi sun kehon. Ja nyt lähdetään. 3 kertaa tempastaan alas kaksin käsin. 1, 2, 3. Yes! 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 Kiitos.